Elikkä tänään vuorossa meillä olisi viikon käytetty, ja ennen kuin ketään vääräleukaisia niin kommentoi, niin sitä on käytetty yli viikon. Mutta tämä on meidän tämä sarja tosiaan viikon käytetyn, ja tänään vuorossa meillä on Kawasaki ZX-10R Ninja. 2009-vuotinen, aika makeen värinen, eli ainoa oikea Kawasaki vihreä. Tätä on pikkasen lähdetty herkuttelemaan Acra-sliparilla. Kuuluuko tuohon? Se on hiilikuituu, pikkasen sirompaa kilventelineet, ohjausiskari näistä taisi olla öhläri vakionakin. Tää näyttäisi olevan quickshifteri, ainakin toi pulikka, mutta ei ole testattu toimiiko. Mutta aika vähän ajettu, 35 tonnia, 2-kilpinen, mutta silti aika priima. Siinä on hinta, olisiko se jostain sieltä niin ostaja.